Jääkiekko on leikkiä, taklauksia, ryminää, ääniä, yleisöreaktioita. Ne on mun kavereitani, joilla on sama paita, ja sit ne on urheilussa vihollisia aina ne, ketkä on eri paidassa. Pelipäivä kaikki hetket on jo suuntautunut siihen, kun kiekko tippuu jäähän. Hallille kun tullaan, niin ollaan rauhassa ja heitetään pelikavereiden kanssa huumoriin. Pikkuhiljaa valmistaudutaan siinä, että se ryminä alkaa sitten, kun kiekko tippuu oikeasti jää. Välillä menee hyvin, välillä huonosti. Joukkuehenki on parhaimmillaan sitä, että jokaisella on yhteiset jutut ja yhteiset maalit. Voiton ja tappion jälkeen on aina seuraava peli.